Se on kova keino tästä. Terve. Sitten ollaan tässä lenkillä koiran ja yhden vittu urpo ihmisen kanssa. Niin, juodaan ei juoda mitään, kun siis kävellään vitusti, niin. Vittu, et on kylmä kyllä, niin joo, näin on kuule. Näin. Käydään sitten turpa kiinni kännykkä. Sit käydään tuolla vitu jäällä vähän tekemässä näitä vitu murskautumisia. Menetin sitten. Voi vittu se tässä satana vittu. Kyrpää! Noniin. Turpa kiinni! Noniin. Tästä kävellä tästä tätä näin. Kyllä mie rumaan kohta. Ei vittu. Uppos. Se oli kova keija täällä tästä näin samara.